Mun nimi on Olli Aimola ja tällä hetkellä teen freelance-radiotoimittajan ja radiojuontajan töitä. Jouluradio, no se merkitsee mulle varmaan tota, hyvää joulumusiikkia, hyvää tunnelmaa, ihan miellettömän hienoa työpaikkaa. Silloin aikoinaan työtovereita, työkavereita, joista on sitten tullut sen jälkeen ö, elinikäisiä ystäviä. Mä uskoisin, että jokainen, joka on ollut töissä jouluradiossa voi sanoa sen, että, että on ollut yksi parhaista, ellei jopa paras työpaikka. Olen ihan pikkupojasta lähtien tykästynyt, tykästynyt, ja rakastanut musiikkia siis ylipäätänsä. Ja sehän joulumusassa on hienoa, että, että mikä tahansa ikään kuin musiikin genre voi tehdä joulumusa. Haluatko laulaa En halua.